Siis hyvää päivää. Hiekkojen poisto. Pyydän mä siirtämään autonne pois. Ja siellä olisi hiekkaa. Minähän siirrän ainakaan metriikään. Ja siellä olisi hiekkaa, just aamulla muuten katoin. Ja siellä on hiekkaa. Ihme pelleekö. Huh. Onko täällä muka hiekkaa? Kattokaa nyt ihmiset. Onko täällä muka hiekkaa täällä? Kattokaa. Mitä putsaamista se on? Häh? Onko täällä hiekkaa teidän mielestä? Kattokaa. Onko hiekkaa? Hiekkaa on niin pirusti. Mikähän tuo lappu on? Ei taida olla oikein ajan tasalla noin. Kuka nyt hoitaa näitä pihoja sun muita, niin... Ei täällä ole hiekkaa yhtään. Eikä ole tuolla parkkipaikallakaan. Että tällaista. Tällaista touhua. Huhhuh, hölmöläisten hommaa. Ei siellä ole hiekkaa yhtään tuolla parkkialueella. On tää kyllä huvittava meininki välillä.